Moro, se on Peikko tässä. Tiedättekö mitä? Tehdäänkö uusi haastevideo? Nimittäin mua on haastettu yhteen tehtävään ja mä meinän suorittaa sen nytten. Kiitos Vir Eetille tästä haasteesta ja mä meinän toteuttaa. Hän on omalla kanavallaan tehnyt semmosen arvohaasteen sellaisen, että se on ostanut euron arpoja 10 kappaletta ja raaputtanut ne kaikki ja mä laitan linkin siihen hänen arpahaastevideoon, joka löytyy tuosta noin. Mut tosiaan mä otin häneltä tämän haasteen vastaan ja nyt on itsekin ostanut 10 euroarvon lippua R:ltä. Ja ei muuta pitemmittä puhetta, ruvetaan sitten arpomaan nämä pois ja katsotaan mitä näistä tulee, jos tulee ylipäätänsä yhtään mitään. Eli tässä on tarkoitus se, että jos tästä voittaa vähintään 10 euroa, niin rahat voi pitää. Mutta jos tästä voittaa alle sen 10 euroa, niin sitten joutuu käydä hakemaan lisää euroarpoja ja raaputtaa niin kauan, että joko voittaa sen yli 10 euroa, tai jos häviää kaikki rahat, niin se on siinä. Mutta aloitetaan. Mulla tässä kännykkäkamera, joka kuvaa, kun mä raaputan, ja koetetaan tämä suorittaa todella nopeasti. Niin, mutta kun ensimmäinen arpa. Ei mitään. Seuraava arpa. Joo. Ei mitään. Kolmas arpa. Tässä voisi olla euron chanssi. Ei ollutkaan. Neljäs arpa. Jep, ei mitään. Viides arpa. Näyttää pahalta, näyttää pahalta. Jep, ei mitään. Jaha, alkaa arpa loppuvaan. Sitten seitsemäs arpa. Voi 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 voi, kun ois toi satanen maistunut mulle tässä vaiheessa, varsinkin kun mä oon aivan BH. Ei näytä hyvältä. Nöp. Yhdeksäs arpa. Totuus tulee jossain vaiheessa esille näitten kanssa. Kattokaa. Sitten viimeinen arpa. Näyttää tosi pahalta kyllä. En minä ole ikinä hävinnyt tälle. Kyllä silloin täällä on voittanut euroarvosta, mutta nyt kävi tälleen, että mä taisin voittaa yksi euro. Yksi euro tuli saldoksi. Eli pitäisikö mun hakea sitten eurolla arpa ja näin poispäin. No, ei siinä. Tässä näette. No ihan paskoja arpoja, en suosittele kellekään ostaa, mutta voitipahan Vireetin, koska se ei voittanut siinä videossa mitään, mutta mä voitin euron. En suosittele kellekään kokeilemaan tätä haastetta, mutta voi olla, että arpakohtalo on aina arvaamaton, niin voisi jollekin satanen napsahtaa. Haluaisin nähdä kyllä sen. Ja en ole haastamassa ketään, mutta vapaaehtoisesti, jos haluatte kokeilla 10 noita euroarpoja ostaa ja kokeilla onnea, niin tehkää ihmeessä. Tämä on tosi mielenkiintoisia. Mua vaan lähinnä vituttaa, kun nähtiin 10 euroa noihin arpoihin. Okei, ei tässä muuta. Seuraava video on. Moro! Ready, aim, fire!